Tänne ravintolaan on melkein 2 tunnin jono. Mennään kattoo, että onko tää hypen arvoinen. Me jonotettiin kauppakeskuksen ulkopuolella satojen ihmisten kanssa, että me päästään yhteen Taiwanin kuuluisampaan ravintolaan nimeltä Din Tai Fung. Tää ravintola on yleensä 1-2 tunnin jono, jotta ravintola pääsee sisään, mutta me saavuttiin onneksi just kun tää avattiin ja päästiin saman tien sisään. Tää Din Tai Fung on siis 50-luvulla perustettu pienyritys, joka myy aluksi ruokaöljyä, mutta alkoi 70-luvulla myymään lisäksi myös xiaolongbao dumplingseja, eli tämmöisiä höyrytettyjä taikinanyyttejä, jos tuli niin suosittuja, että nykyään tää ravintola löytyy siis monesta eri maasta 170 ravintolalla. Täältä ravintolan ulkopuolella on lasi-ikkunat, joiden takaa pääsee katsomaan, miten näitä kuuluisia xiaolongbaoja valmistetaan. Täällä yksi nyppi sopivan kokoisia taikinanpaloja, toinen kaulitsi nämä palat ohuiksi lätyiksi, 3. laittoi täytteen taikinalle ja 4. rypytti tän nyytinkiin. Eli jokainen dumpling, mitä ravintolassa tarjotaan, on siis käsin tehty ja valmistettu paikan päällä. Miettikää, että tää ravintola on ollut auki joku pari minuuttia, tää on ihan täynnä. Tilaus tälleen netissä. Se on tällaiset kuin pork xiaolongbaot, en tiedä lausunko oikein, mutta tää on se syy, minkä takia tähän ravintolaan tullaan. Täällä on tehty ohjeet tällaisille meikäläisille, jotka tulee ekaa kertaa syömään näitä. Täällä ohjeissa sanottiin, että näitä nyyttejä pitäisi maistaa ensin ilman tätä soossia. Ja se tehdään niin, että kuulemma otetaan tää nyytti täältä ja laitetaan tähän lusikkaan. Ja sitten tikulla tehdään reikä tähän, että sieltä tulee nestettä ulos, niin kuin nyt näkyy. Ja sitten tätä maistetaan, tätä nestettä. Lientä. Oi no. Ja sitten tää syödään kokonaan tälleen. Superhyvää. Sitten on tää kuuluisa kurkkusalaatti, joka on TikTokissakin trendannut. Eli kurkunpaloja, missä on valkosipulia, chili ja seesamiöljyä. Kyllä se maistaa. Tää oli myös yksi suositeltu ruoka, eli pork fried rice. Ihan todella hyvää. Tällainen niin kuin grillattu liha. Ihan on crispy. Love it. Ja sitten viimeisenä meille tuotiin pöytään tällaiset kuin höyrytetyt rapupossu xiaomai nyytit. Nämä maksoi 5,80. Mehän päästiin suoraan tänne sisään jonottamatta, mutta nytten tuntia myöhemmin. Tässä on 95 minuutin jono, että pääsee syömään tonne.